Tervetuloa Kiekko Espoon naisten lehdistötilaisuuteen. Tänään julkaistaan 4 ensimmäistä sopimusta kaudelle 2020-2021. Kuten kaikki tiedämme, viime kausi jäi hieman kesken, eikä finaaleita päästy pelaamaan. Ja koska terveys on urheilua tärkeämpää, niin sen vuoksi toi päätös oli myöskin hyvin ymmärrettävä. Ja se ymmärrys on myös helpottanut tulevan kauden rakentamista, joka on jo hyvässä vauhdissa. Siitä osoituksena jo nämä 4 sopimusta, jotka tänään tullaan julkaisemaan. Maanantaina me kerrottiin, että joukkueen päävalmentajana jatkaa Sami Haapanen ja hänen tiiminsä pysyy ennallaan. Valitettavasti Sami ei tänään työkiireiden vuoksi pysty osallistumaan ennakkotiedoista poiketen, mutta hän on puhelimitse tavoitettavissa kyllä tilaisuuden jälkeen. Multa voi niitä haastattelupyyntöjä sitten Samillekin esittää. Mutta mennään sitten pidemmittä puheitta itse asiaan. Espoossa 4. kauden aloittaa taitava hyökkäyspään pelaaja, joka iski viime kaudella 30 otteluun teot. 17 plus 17 on 34. Hyvät median edustajat, joukkueen varakapteeni Tinja Haukijärvi. No niin, morjesta Tinja. Millaisilla fiiliksillä nyt, kun uusi kausi Espoossa alkaa? Odottavilla mieli ja vielä jotenkin jäi viime kausi niin kesken, että jotenkin ekstra innostus aloittaa sitten taas uutta kautta, niin jos päästäisiin pelaamaan loppuun asti tällä kertaa. Itellä tosiaan alkaa nyt 4. kausi. Millainen ajanjakso tämä on ollut sulle täällä Espoossa? Mä oon ollut henkilökohtaisesti tosi tyytyväinen, niin kuin, että mä oon mennyt pelaajana tosi paljon eteenpäin Espoossa. Ja valmennuksellisesti ollut kyllä niin kuin, tosi hyvä, että on pystynyt auttamaan just mua pelaajana eteenpäin. Ja myös fysiikkapuoli on mennyt paljon eteenpäin tässä Espoon vuosina. Mitä sä sitten odotat tulevalta kaudelta? Kyllä mä taas niinku odotan sitä, että pystytään joukkueena esittämään parasta ja meillä on kuitenkin vaan taas niin hyvä joukkue kasassa, niin päästään näyttää taas sitä, mitä espoolainen jääkiekko on. All right. Kiitoksia Tiini. Ja sitten seuraavana otetaan meidän puolustuksen yksi kulmakivistä. Hyvät median edustajat, Nelli Laitinen. Morjesta. Millaisilla fiiliksellä Nelli nytten, kun uusi kausi on ovella? No siis tosi odottavaisilla totta kai, että treenit lähtenyt hyvin käyntiin ja odottaa kyllä tosi paljon kauden alkuun, mutta vielä monta kuukautta ennen kuin alkaa sitten, ennen kuin alkaa sitten kausi ja pelit, niin treenee vielä jäljellä sitten aika paljonkin. Sullakin tosiaan 4. kausi nyt alkamassa Espoossa. Mitä tämä aika on merkinnyt sulla? No totta kai tosi itsekin just mietin, että taitaa alkaa niinku 4. kausi. Ja siis jotenkin mennyt tosi nopeasti aika, mutta opettanut tosi paljon. Ja sillä lailla, ehkä kun Espoossa on niin iso voittamisen kulttuuri, niin sitä kautta kanssa just tullut tällaista periaatteessa niinku sitä voittamista ja sitten kans niin kuin noilta vanhemmilta pelaajilta saanut paljon niin kuin kokemuksen mallia ja sellaista sanoitettua neuvoja. Mitä sitten odotat tulevalta kaudelta? No totta kai viime kausi jäi vähän kesken, niin jäi ihan pankkoon totta kai. Uskon, että meillä on ihan hyvä joukko, että taas kasas ensi kaudella ja pystytään taistelemaan niistä kirkkaimmista mieleistä. Kiitos Nelli. Sitten seuraavana otetaan tänne mukaan yksi puolustuskulmakiviä ja myöskin maajoukkuepuolustaja Minttu Tuominen. Tervetuloa Minttu. Ja nyt saat myöskin kuvan. Moi. No niin, morjesta. Millaisilla fiiliksillä nyt Minttu uuteen kauteen? No tosi hyvillä fiiliksillä, että tosi kiva, että saadaan tässä nyt pelaajia julkistettua ja hyvää työtä niin kuin sillä saralla. Ja mitä nyt tässä etukäteen, niin ainakin tässä nämä 2 ensimmäistä, niin tosi kiva, että on pysynyt joukkueessa ja ollut hyvä fiilis treenata tulevaan kauteen. Itse olet
tovin verran viettänyt Espoossa, oikeastaan Suomessa pelatussa aina joukkue ollut Espoo. Mitä kiekko Espoo ja espoolaisuus merkitsee sinulle? No kyllä se on niinku tässä vuosien varrella muodostunut kodiksi, että Helsingin puolelta on niinku kotoisin, mutta Espooseen siirtynyt, ja kyllä se on aina niinku, tuntuisi tosi vaikea lähteä täältä pelaamaan jonnekin muualle Suomeen, että ulkomaille on sitten eri asia, mutta et jotenkin Espoossa on sellainen voittamisen kulttuuri ja tosi kivat tyypit ollut aina joukkueessa, ja tuntuu, että niinku kaupunkilaiset myös arvostaa espoolaista naiskiekkoa. Mitä sä odotat nyt sitten tulevalta kaudelta? No ensinnäkin, että se alkaisi jo kohta ja että saataisiin pelattua ihan loppuun saakka. Ne on tietysti ensimmäiset asiat ja siellä saataisiin jatkettua siitä, mihin jäätiin viime kaudelle, että finaalipelit jäi pelaamatta, niin odotan kyllä, että hoidetaan homma sille, että ollaan sitten siellä finaaleissa ensi kaudellakin. Alright. Kiitoksia, Minttu. Sitten vielä on yksi, mutta ei vähäisin. Poikajuniori puolelta tyttökiekon tai naisten kiekon pariin tuleva Julia Schalin. Tervetuloa, Julia, ja odotetaan, että saadaan Julia vielä tänne. Tänne nyt pystyt, Julia, laittamaan myöskin kuvankin. Morjesta, Julia. Millaisilla fiiliksillä nyt sitten Kiekko Espoon naisten matkaa? Odottavilla ja innostuneilla fiiliksillä, kun en ole ollut pelannut vielä yhtään naisissa ja on pelannut vain pojissa aikaisemmin, niin on ihan huikea niin kuin päästä tähän joukkueeseen ja porukkaan mukaan. Kuinka paljon sua nyt jännittää se, että miten naisten kiekko eroaa poikien kiekosta? No, kyllähän siinä on sellainen oma jännitys, mutta kyllä mä uskon, että siihen pääsee helposti mukaan ja sitten muiden avulla ja tuella. Mitä sä odotat tulevalta kaudelta? Mä odotan niin kuin kovia pelejä ja sitten myös henkilökohtaisesti kenttä, että varmaan tosi hyvä paikka päästä reenaamaan ja pelaamaan tässä joukkueessa. Itse oot Espoossa pelannut kuitenkin aina, ja olet varmaan myöskin naisten joukkueen touhuja seurannut, niin kuinka tuttu joukkue tämä entuudestaan sulle on? No, on jonkin verran tuttu, että viime kaudella kävin pelaamassa pari harkkapeliä ja jossain kreisissä, että on silleen tuttu porukka. All right. Kiitoksia, Julia. Sitten on medialla mahdollisuus esittää kysymyksiä, ja siellä on tosiaankin se käsi, jota painamalla niin voi pyytää puheenvuoroja. Eli onko siellä kenelläkään kysymyksiä esittää? Ilmeisesti ei. Kysellään vähän sen vielä sitten pelaajilta. Mitä nyt enää, millä tavalla te olette nyt harjoitelleet tänä aikana, kun on ollut vähän erilaisempi kevät? Aloitetaan vaikka Mintosta. No aika paljon niin kuin lenkkejä tehnyt, ulkoilu ja lenkkiä ja pyörää ja rullaluistelua ja tollasta tullut tässä nyt tehtyä. Sitten ollaan itse asiassa salillekin päästy, että meille olympiakomitea tukiurheilijoille niin on mahdollistettu salitreeni, niin se on ollut tässä myöskin kalenterissa. Sitten vaikka Nelli. Joo, no kans ollut vähän erilaista totta kai, kun aika moni paikka on kiinni, että just on ollut sillai, no hyvät ja hyvät kelit, mutta päässyt kuitenkin ulkona just lenkkeilee ja pyörällä tehnyt lenkkejä, ja sitten just mitä Minttukin sanoi, niin toi olympiakomitea on mahdollistunut sen salitreenipaikan, niin se on ollut kyllä tosi hyvä homma. Tiiniä, mitä sulla on kevät mennyt? Hyvin on mennyt, että just niin kuin molemmat sanoi, niin on ollut kyllä, että hyvä, että on päässyt niin kuin ulkona treenaamaan, että mullakin melkein joka treeni, että on tehnyt ulkona, ja
on tullut just lenkkeiltyä ja lauattua aika paljon ja sitten nyt pikkuhiljaa ruvennut tekemään jo niin kuin voimaakin, että pikkuhiljaa saadaan taas se normitreeni nyt, mitä hän käyntiin kokonaisuudessa. Alright. Sitten Julia, miten sun harjoittelu on syynyt? No, mä oon ollut loukkaantuneena nyt tässä pari kuukautta, mutta nyt on päässyt taas vähän niin kuin treenailuiden makuun ja oon laukannut paljon ja nyt käynyt juoksemassa pihalla ja sitten puukuulaa paljon ja tällaista. Kuinka suuri kaipuu teillä on nyt ollut tuonne kaukaloppuun? Aloitetaan vaikka Tiiniasta. Kyllä se jäi niin kesken jotenkin toi viime kausi, että tämä on nyt ollut jotenkin tosi erilaista. Et tuntuu, että loppui niinku ihan ennen aikojaan tämä kausi, niin on ollut kyllä nyt jotenkin tosi kova into, että sait pääsin aloittaa niinku jo sen uuden kauden ja pelaa loppuun asti ne pelit. Nelli. Ai, sanoit sä muut? Nelli. Niin, siis joo, mikä oli kysymys, mun meni vähän ohi. Kysymys oli, että kuinka paljon tuon jääkiekko kaipuuta on ollut tänne kaukalon puolelle jo? No siis totta kai jotenkin tuntunut tosi pitkältä, niin kun se kausi loppui niin aikaisin, niin jotenkin kaikki on mennyt nyt, niin kun, kaikki testit tehty tosi aikaisessa vaiheessa jotenkin, ja jotenkin niin kun, et tuntuu, että ollaan jo tosi pitkällä kesällä, vaikka ollaan vasta alussa, mut ehkä toivottavasti tämä tilanne paranee ja sitten ollaan valmiina, kun kiekko tippuu ekan kerran jäällä. Mitäs sitten Julia? Millainen kaipuu sulla on ollut? No, oishan se nyt tosi kiva päästä nyt jäälle, kun harvoin tulee ole tai ei varmaan ikinä ollut näin paljon edes kesältaukoa jäältä, niin kyllä sitä odottaa, että pääsisi ekan kerran nyt jäälle. Mitäs sitten Minttu, millainen kaipuu on ollut? No, kyllä siinä niin kuin alkuvaiheessa oli silleen vähän ihmeissä, että eikö meillä olekaan niin kuin jäitä ja milloin se kausi niin kuin yleensä loppuu. Ja silleen, mutta nyt kun tuolla aurinko paistaa myös tuo ulkona, niin mulla on kesällä enemmänkin tuo rullakiekko se oma laji, niin niitä rullakiekkopelejä ja niitä kavereita kyllä kaipaa sille enemmän. Mutta luulen, että tämä kesä tulee tuntua tosi pitkältä ja kesätreenijakso niin kuin silleen tosi pitkältä, että varmaan jo tuossa kesäkuun lopussa alkaa ole silleen, että joko mentäisi jälle. All right. Tosiaan keväällä yleensä on ollut joukkueharjoituksia noin. Miten te olette nyt saaneet aikanne vietettyä näin tänä aikana, kun kaikki on oikeastaan kiinni eikä harjoitellakaan kauheasti saa? Aloitetaan vaikka Juliasta nyt. No, onhan siinä ollut aika tylsiäkin aikoja, mutta nyt on ollut onneksi ulkona hyvät säät ja on päässyt kävelemään ja muutenkin viettää aikaa ulkona. Ja sitten välillä ihan sisällä katsomassa Netflixiä. Ja ihan vaan chillaamassa ja nauttimassa kerrankin on vähän enemmän aikaa. Sitten vaikka Nelli seuraava. Joo, no vielä on mulla koulu vähän jäljellä, niin siinä on ollut vähän tekemistä. Ja nyt kun on ollut aikaa, niin se on mennyt kyllä ihan hyvinkin siinä, että se on tehty paljon kursseja. Niin siinä koulu ja treenaamisessa on mennyt kyllä aikaa. Ja sitten totta kai, mitä Juliakin sanoi, niin katsonut noita Netflixiä tuli vähän katsottua enemmän ja kaikkea tuollaista, että mitä ei niin kuin kaudella sitten ehkä pysty tekemään, niin kuin on menoa koko aika, niin pystynyt ehkä tuollaisista asioista vielä nauttia enemmän. All right. Sitten Tinia. Joo, että kyllä tässä on, no mä oon ollut ihan normaalisti nyt töissä tämän koko ajan, että ei ole sen puoleen ollut, että on pysynyt arkirytmi ihan hyvin päivittäin ja sitten siihen nyt ruvennut rakentaa sitä treenaamista vielä ympärille, niin se on ollut tässä ihan kiva, että on saanut itse ajoittaa noin, että monelta sitä menee treenaan, niin on sitten jäänyt kyllä iltoihin aika hyvin vapaa-aikaa, niin on kyllä myös tullut katsottua ne uusia sarjoja ja sun muuta, että hyvin on mennyt aika. All right. Miten sitten Minttu, miten sun aika on mennyt?
No, on mennyt kyllä yllättävän hyvin, tai sille itsekin väli miettii, että mihin se aika oikein kuluu, mutta toista ei vähän treeniohjelmia noille tytöille, kun mä valmennan vielä ensi kaudellakin, niin niille, että siinä menee tietysti aina oma aikansa, että saa siitä järkevän kokonaisuuden, ja sitten oma treenit on ollut silleen vähän pidempiä, että just pitkiä kävelyitä tehnyt tai just punttitreeniä on vienyt aika paljonkin aikaa nyt tässä, mutta sitten oikeastaan vapaa-ajan sitten muutama kaveri nähnyt enemmän, niin sitten heidän kanssa hengaillut ja itsekin on nyt, en niin hirveästi telkkaria muuten kato, mutta nyt on Koukkuspari-sarja, niin niitä on tullut katsottu. Mitä sarjoja? No siis, en tiedä, onko tämä sarja siis se Farmi Suomi, missä on Noora Vätyön ja huomenna on finaali siis. Ja sitten mä oon katsonut ne Michael Jordanin Netflix-dokumenttia. Mitäs muita näitä on? Masked Singer. Tällaisia kaikki. Right. Mitä sitten muiden osalta? Onko tullut sarjoja katsottu ja mitä sarjoja? Nelli. No mulla itse asiassa toi sama, mikä Mintu, se The Last Dance, tämä Michael Jordanin dokumentti. Sain just katsottu kaikki jaksot, niin se oli kyllä tosi kiinnostava, kun se kertoo just niin kuin siitä periaatteessa niin kuin urheilun raakuudessa, ja siinä näytetään ne kaikki hyvät ja huonot puolet, niin saanut kyllä siitä jotenkin avannut taas sillain silmiä enemmän. Julia. No, mä oon katsonut Netflixistä tämän Prison Breakin ja sitten välillä katsoin jotain temppareita, kun siinä ei oikein tarvi ajatella mitään, voi vaan katsoa. Mitäs sinne Tiinia? No mulla on kanssa nyt, mä oon itse asiassa aikaisemmin nähnyt jo tuosta Pakosarjasta muutamia jaksoja, mutta nyt mä oon aloittanut katsoa sitä kokonaan uudestaan. Ja sitten Farmi Suomea on kanssa tullut seurattua, mitä Minttukin sanoi, että on katsonut. Niin... Mikä sitten joku muisto jääkiekosta, mikä tulee päällimmäisenä mieleen vuosien varrelta, joko omalta uralta tai sitten se, että mitä on kattonut tai ollut pelissä seuraamassa? Aloitetaan vaikka Mintusta. Aika vaikea. No ihan päällimmäisenä on tietysti mielessä noi meidän Espoon MM-kotikisat, että siellä on hyviä ja sitten niitä toisia muistoja ja aika tai päivittäin oikeastaan muistuu mieleen, kun asun tuossa hallin vieressä ja treenataan siellä samassa hallissa muutenkin tai siinä harkkahallin puolella, mutta kuitenkin sama ympäristö siinä. Sitten no niitä ihan ekoja Suomen mestaruuksia en muista, kun siitä on niin pitkä aika, mutta kaikki Suomen mestaruudet, mitä tässä nyt on ollut viime vuosina, on ollut tosi hienoja. 3-0 voitettiin se yksi finaalisarja Jyppiä vastaan, vaikka Jypin piti kuulemma olla ihan ylivoimainen. Niin se on tietysti vähän jäänyt silleen myös aika kivan muistona mieleen. Ja sitten 4 vuotta tuolla Jenkeissä pelasin yliopistoa, niin ne oli kyllä siellä kasvoi niin kuin sekä ihmisenä että pelaajana tosi paljon ja tosi unohtumaton kokemus oli. Tinja, mitä jääkiekkomuistoja tulee mieleen? No henkilökohtaiselta uralta ehdottomasti toi viimeisin Espoon Suomen mestaruus, kun se oli niinku henkilökohtaisesti ensimmäinen, minkä mä oon voittanut, niin se on kyllä jäänyt sellaiseksi, että on tällä hetkellä päällimmäisenä mielessä. Ja sitten mitä nyt on seurannut, niin sitten just toi naisten Espoon finaali oli kyllä huikeat katsottavaa, että siinä on ehkä tällä hetkellä päällimmäisiä. Julia. No, mulla ei ehkä ihan noin pitkää uraa kuin esimerkiksi Mintulla on, mutta toivottavasti tällaisia hyviä muistoja tulee lähivuosina ja tälleen, mutta kyllä mullakin niin kuin mieleenpainu nämä naisten kotikset, kun olin kattoo finaalia ja välierää. Olihan se nyt aika huikeeta, miten se meni niin kuin eka niin fiilis
ylös siellä hallissa ja sitten se romahti, mutta ei mulla nyt, toivottavasti tulee lähiaikoina tai lähivuosina tai muistoja sitten. No right. Mitä sitten Nelli? Mitä muistaa sulla? No siis, mulla totta kai se eka Suomen mestaruus on jäänyt kyllä mieleen ja sitten kans noi kotikisat ja itse asiassa se koko kausi, kun 18-sissakin voitettiin se pronssi, niin jotenkin siinkin oli jotenkin, kun oli ollut jo 2 vuotta, ne oli kolmannet kisat, niin sitten sai sen mitallin vihdoin, niin oli sekin aika huikea fiilis. Ja sitten noi kotikisat oli nyt mitä oli, mutta siis totta kai nyt jälkeenpäin kun miettii, niin erittäin hieno kokemus, että saanut paljon oppia siitäkin. Sitten semmoinen kysymys, että kuka on teidän esikuvanne jääkiekkoilijana tai urheilijana? Aloitetaan vaikka Juliasta. No, mulla ei ole silleen ikinä ollut mitään tai ketään esikuvaa. Tai ainakaan tuu silleen mieleen. Alright. Sitten Tinja. Ei mullakaan kyllä oikeastaan ikinä ollut mitään sellaista selkeää, että toki on ollut sitten, no joskus kun pelas pojissa, niin sitten oli, mitä nämä nyt perus Sidney Crosbyt ja muut, mutta nyt sitten jälkikäteen, niin se on ehkä sellaista enemmän niin kuin vanhempien pelaajat, että sitten niin kuin oikeasti arvostaa niitä, kun tietää oikeasti itse urista ja muusta, että se on ehkä semmoista enemmän. Mites Nelli? Mulla on oikeastaan ollut sellaista niinku selkeää niinku esikuvaa, mitä mä olisin niinku ihan seurannut, mutta totta kai niinku yrittänyt aina katsoa tosi tarkasti niinku, näiden siis johtavien pelaajien niinku tekemistä ja siitä niinku yrittänyt katsoa niiltä mallia ja tällaista, mutta ei ollut sellaista selkeää yhtä esikuvaa. Sitten Minttu, mitäs sulla? No mulla oli pienempänä seurasin aika paljon Saku Koivun otteita tuolla kentällä, ehkä 95 innostuneena. Ja sitten mä oon koripalloperheestä, niin toi Michael Jordan on ollut kyllä, että ihan pelipaitaa löytyy, ei ehkä aito, mutta se löytyy kotoa. Ja sitten näistä naispelaajista, niin ensimmäisinä oli kyllä Karoliina Rantamäki ja Emma Terho, silloinen Laaksonen ja sitten Saara Tuominen, joka nykyään Saara Niemiä valmentaa HIFKin naisten joukkuetta. Että se Saara oli ehkä niin kuin isoin sellainen, että ketä seurasin noista naispelaajista. Että ehkä enemmän tuli sitä kautta, että oli sama sukunimi, mutta pelasin silloin kanssa itse sentterinä. Niin sitten seurasin kyllä aika tarkasti, mitä Saara teki siellä kentällä. Sitten Mintulle tullut lehdistöltä kysymys. Kuvaile muutamalla sanalla Suomen ja Jenkkien eroja naisten jääkiekossa olosuhteiden kannalta. No kyllä meillä ainakin yliopistossa, mä kävin tuon Ohio Statein yliopiston ja se oli vähän kuin olisi ollut ammattilainen, mutta et se koulu siinä tietysti tuli mukana ja meillä oli 3 tuntia jääaikaa päivässä niin kuin putkeen, että yleensä käytettiin pari tuntia siinä sitä jääaikaa ja sitten siinä oli tunti omatoimiselle treenille, jos oli siihen aikaa. Ja ne treenit alkoi joko 12 jää tai sitten alkoi 3, että ei ollut niin kuin mitään yövuoroja. Ja sitten opinnot tietysti suunniteltiin niin kuin silleen, että sitten sulla oli aamutunteja tai iltatunteja, että ne sai siihen hyvin sumplittua. Ja sitten oli vielä sellainen ihan maailmanluokan sali siellä mihin oli niin kuin joukkueella aina oma vuoro, mutta sitten sai yksittäisiä mennä niin kuin toisten vuorolla myös sinne treenaamaan. Ja parikymmentä kyykkypaikkaa, ja niin kuin, että koko joukkue sai, niin kuin, tai jokainen pelaaja sai melkein niin kuin oman paikkansa sieltä. Sieltä jokaiselle oli oma pyörä tai kuntopyörä ja kaikkea tällaista, että kyllä se on olosuhteiden kannalta ainakin tuo yliopistokiekko, niin aika hienoa aikaa. Right.
Sitten vielä viimeinen kysymys, ellei medialla sitten tule vielä sen jälkeen kysymyksiä, mutta All Stars kentällinen, eli kun saatte valita nytten vierelle ne pelaajat, niin ketkä ne pelaajat on? Aloitetaan vaikka Nellistä. Tämä onkin tosi vaikea. Mä en ole ikinä miettinyt oikeastaan tällainen, mutta on kaikki siis ihan koko maalivahdista lähtien. Kyllä, okay. Kaikki pelaajat. No mä varmaan maalivahdiksi ottaisin kyllä Noora Rädyn. Se on kyllä pakko valita siihen ja pakkipari on kyllä tosi vaikea. Kyllä kyllä mä Minton siihen ottaisin, että kuitenkin pelattu pitkään jo pakkiparina ja mä oon joukkueessakin päästy pelaamaan, niin kyllä ehdottomasti Minttu siihen. Ja sitten hyökkäjiksi mä ottaisin Riikan Sallisen siihen ja sitten mä ottaisin varmaankin Elisa Holopaisen siihen laitaa ja sitten Susanna Tapanin niin sitten toiseen laitaa. Se olisi varmaan se mun All-Star kentällinen. Right. Sitten vaikka Tiidia seuraava. Nyt on kyllä paha kysymys. Yritin oikein miettiä tuossa samalla kuin Nelli se selosti, mutta en ole kyllä kans ikin pohtinut asiaa, että ketäköhän siinä nyt sitten, no kun itse pelaa laitaa, niin varmaan olisikohan toinen laita voisi olla vaikka, no Susanna Tapani voisi olla toinen laita. Ja kyllä mä siihen sentteriksi varmaan ottaisin tuon Rakkolaisen Emmin. Me ollaan sen kanssa pelattu kanssa niin pitkään yhdessä, että. Ja sitten puolustajat. Ketäköhän siihen nyt ottaa? Kyllä mä varmaan luottaisin noihin meidän omiin pakkeihin, että sieltä löytyisi jotkut kakset, ketkä ottaisi siihen taakse. Ja maaliin sitten kyllä se olisi Noora Räty tai Jenna Silvonen, joka se olisi. All right. Sitten Julia, mitä sä valitsisit? Ketä? No, musta tuntuu, että tätä kysymystä pitäisi kysyä jonkun vuoden päästä, niin voisi olla vähän viisaampi tämän asian suhteen. No, mutta mikä olisi sun unelma kentällinen? Mä en kyllä ehkä nyt pysty sanoa. Ja sä kaikki maailman pelaajista valita. Mä tiedä. Myös miespelaajat on saanut. Nyt on oikeesti tosi paha. No. Kyllä veskariksi ainakin Mikko Koskinen, se on ollut jotenkin mun sellainen, että pienen mä tykkäsin katsoa sitä sitten hyökkäiksi. Kyllä mä ottaisin sinne Patrick Laineen ja Teemu Selänteen ja kenethän mä vielä ottaisin sinne. Kyllä mä Saku Koivu, sekin voisi olla ihan kova. Sitten pakkeja en ole ajatellut. No nyt tällä hetkellä ottaisin kyllä Mikko Lehtosen. Ja sitten ottaisin sen pariksi Hirkosken. Sinne sellainen hyvä tasapainotus. All right. Minttu, millainen on sun unelmien kenttä? Mulla olisi maalissa kanssa Noora ja sitten kyllä pakkiparina Nelli. Tässä olisi varmaan ollut tosi iso kilpailu Emma Terhonkaan, mutta kun mä en ole Emmankaan pelannut pakkiparissa, niin sitten mä niin kuin Nelli se on. Sitten hyökkääjiksi, niin sentteri on kyllä Linda Välimäki. Ollaan pitkään
pelattu joko hyökkäjinä kentässä tai sitten silleen, että mä oon ollut siinä pakkina ja tiedän kyllä tasan tarkkaan, mitä Linda tekee. Tai ainakin silloin tiesin, kun pelattiin samassa joukkueessa, mutta vastustajan joukkueessa silloin olikin uudet kuviot. Sitten tarvitaan vähän lisää blondeja, niin toi Raija Huhda Anniina sinne mieluiten vasempaan laitaan, että hän on nyt oikealla harjoitellut, mutta pitäisi vasemmalla. Ja sitten lisää nopeutta siihen, niin toi Sanni Hakala tulisi sinne oikeaan laitaan. Kiitoksia kaikille ja tavataan peleissä.